Meillä kaikilla on tärkeitä paikkoja. Sellaisia, joissa uskallamme olla vapaita ja vailla huolia. Joissa voimme nauraa asioille, joita kukaan muu ei ymmärrä. Paikkoja, joissa kaikki on mahdollista. Näitä paikkoja me haluamme suojella. Pitää turvassa, jotta voimme olla huoletta ja keskittyä elämään. Abloy Pulse on ainutlaatuinen lukitusjärjestelmä, jossa turvallisuus, huolettomuus ja ekologisuus yhdistyvät joustavaksi kokonaisuudeksi. Järjestelmäksi, jossa avaimet ja lukot kommunikoivat keskenään. Abloy Pulse tuottaa itse oman energiansa. Modernin hallinnointiohjelmiston avulla avainten käyttöönotto on nopeaa ja vaivatonta. Lukkojen asennus on sujuvaa ja helppoa. Yksinkertaisimmillaan vaihdat vain lukituksen ytimen olemassa olevaan lukkoon. Voit hallinnoida kulkuoikeuksia mistä ja milloin tahansa. Sen avulla voit työskennellä joustavammin ja kustannustehokkaammin. Se on valmiina laajentumaan ja vastaamaan myös tulevaisuuden vaatimuksiin. Parhaimman turvallisuustason takaa SEOS-teknologia. Me Abloylla olemme rakentaneet huolettomampaa huomista jo yli 100 vuoden ajan. Siksi voimme sanoa, että Abloy Pulse on helppokäyttöinen, joustava ja ainutlaatuinen lukitusjärjestelmä. Sen avulla voit huoletta keskittyä asioihin, jotka ovat sinulle tärkeitä. Abloy Pulse. Älä huoli, ala elää.